Hyvää huomenta vaan. Joo, laitetaan tosta vähän vitamiinia tonne. Jepu, se olisi jo keskiviikko taas ja lähetään viimeisillä rahoilla kauppaan. Olisiko joku 22 euroa rahaa, pitäisikö viedä yksi tölkki kassikauppa, jos saisi muutaman euron lisää. Mutta täytyy lähteä puuromaidon haku ainakin. Katsoa, mitä sillä saadaan. Mitä saadaan viimeisillä rahoilla? Joo. Sitten on yksi hieno homma. Nyt näkyy taas kellossa sokerit. Kellossa näkyy sokerit. 6.0 on nyt. Toi Luko, sellainen ohjelma kuin Luko Dada Handler. Leikin sen kanssa pitkään. Kokeilin varmaan 20 kertaa ennen kuin se lähti pelaamaan. Sanotaan kuukauden aikana. Nyt se lähti taas pelaamaan. Mitä asetuksia on muuttanut? En tiedä mistä johtu. Pistin jo tonne viestiketjuihinkin viesti, että mikä on vikana, kun se toimi. Tää asiat mitään sellaista, minkä meikälä ei tajuaisi, niin vastaus saannut. Mut joo, nyt se on pelittänyt jo eilisestä lähtien. Illalla se lähti pelittämään ja taas tulee sokerit kelloon 5/5. Mut joo, nyt lähtee kattoo sataksen vettä. Näyttäis, että pilvistä +8 astetta, ei muuta kuin ulkoilemaan. Hylsyt kauppaan rahaa saa. La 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 la. Sinne se Prisma valmistuu. Muikeeta. Kaupassa lyllerretty. Käydään katsomaan sitten, mitä herkkuja täältä saatiin. Jos tää nyt saadaan taas yhdellä kädellä auki. Tämähän on ihan mahdotonta yhdellä kädellä. Kattokaa nyt, tökki. Ei varmaan auke. Paljus pulssio. Pulssio 103. Joo, siellähän oli jo tölkin palautus automaatti, semmonen, mihinkä voi kaataa suoraan. Ekaa kertaa käytiin ja ihmettelit, mistä sen kuitin sieltä saa, mutta siellähän oli yksi hylätty pullo, mikä sitten kumminkin kelpasi siihen normi palautusreikään. Joo, muutenhan se toimi hienosti. Mut joo, nyt on leipää. Leipää menee paskamahaan. 3 neestä menee leipää. Nyt on ruispaloja, suht tuoreitakin on vielä. Sitten puuromaito. Puuromaitoa. Ekstran paras, maailman paras nakki, kuoreton. Saa leivän päälle. Leivän päälle saa tänne, tähän.
tähän, tätä tähän päälle. Toinen puuromaito. Ai, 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 ai. Mitkä herkut. Sitten testataan välillä näitä kalliimpia. No ei nää nyt, en tiedä onko nää nyt paljon kalliimpia. On nää riisinuudelit vähän kalliimpia kuin tavalliset vehnänuudelit, mutta rupee nuudelivarastot vähenemään täällä, niin täytyisi tehdä kaas joku nuudelitilaus. Täällä ei ole enää montaa. Mutta testataan näitä riisinuudeleita. 1, 2, 3, 4, 5. Nämähän on kyllä laatua, kun nämä on... Onks nämä mamaa muuta? Eihän nämä mamaa ollut. Ei kun on ne mama. Mama nuudeli on laatu nuudeli. Oliko 6, 7, 8 noita varmaan on. Meni jo laskuissa sekaisin. Mitäs muuta täällä kolisee? Hienosti kolisee. Oi oi ku kolisee mukavasti. Makrillia. Makrillosta. Nyt muuten taas yksi puuttuu, mikä se on joutunut. Olihan tuollakin se yksi nuudeli vielä piilossa. Ettei jäänyt tiskille mitään, ei kai. 4 makrillia. Nyt on reppu tyhjä. Muikeet on eväät. Näihin meni sellainen, mitä näin nyt meni, 30. 30 suunnilleen meni taas rahe. Muikeesti. On se. Hupaa toi raha. Onks täällä yhtään leipää? Ei oo, jätetään yksi leipä tonne. Ai ai sentään. Pikku lauantai jo taas. Ootellaan tässä rahea, että pääsis liikenteeseen. Ai ai. Nyt täytyy maito laittaa tänne alahyllylle. Tää vois tohon yhden laittaa, tohon yhden. Viimeksi jääty, kun oli liian tossa seinässä kiinni. Taisi olla kyllä jääkaappikin melkein täysillä. Pistetään tonne. Joo. Noi pakkaseen. Noi pitäisi saada pakkaiseen. Mahtuuko tänne mitään? Tämä jääpala. Pakko ne on sinne mahtuu. Jotenkin tonne piiloon. Noin. Huhhuh, oikein hengästyy. Läski hengästyy, saatana. Ikee pukkaa, tuskan hiki. Mutta ei mulla muuta. Ei tässä muuta keksi teille höpötettävää. Tää on tätä normi kennon elämää. Kennon komerossa, komeroitukaa. Tää oli eka kerta vissiin tässä arkipäivänä, kun menen ulos. Vai veinkö roskapussin tuossa maanantaina, en muista enää. Tai vein, kun tyhjensin. Laslohan käyttää roskapussit ja kaikki. Tuolla on roskapussi. Ton kohta voisi taas tyhjentää roskapussun. Nyt laitetaan vähän valoa kansalle. Sileille valoa. Silit pärjää hienosti täällä talvella. Joo, nyt mennään konttoriin. Konttoriin, komeroitukaan konttoriin. Laslon konttori on täällä. Näihin kuviin. Näihin kuviin, täältä tähän.